job. Orkestran mukana täällä ihmisiä. Ensimmäinen keikka oltiin lämpäämässä Steen1 nimistä artistia. Ja tästä syntyy ehkä joku pieni kollaboraatio. Ja Steen1 tykkäsi siitä, joten asiat ovat kunnossa. Vittu kuinka siistiä! Eipä. Ihan vitun makea. Siinä midi. Ja kato, kun on tällainen keikka aina joka paikassa vähän niinku missä ollaan lämmöinen, niin sanot vaan, että mikä biisi seuraavaksi, niin otetaan sitä aina yks pikkuhiljaa. Meidän täytyy tehdä, mä heitän noin setit, mä vitu... Mitä sä haluat vetää? Mitä sä haluat vetää, no, sovitellaan. Ehdottomasti, se on niin vitun siisti. Seuraava keikka on sit kastimerkki. Huja shakalaka. Mitä väliä? Mika, onko mitään kommentoitavaa? Kestä. Niin. Paskat touhut. Paskat takavuoli tarjolla. Mä oon ajan kutsus. Hei hei! Mun jamekset toimii ainakin tosi hyvin. No siis Mikalla on tää... Ompeltu ja prässä. Mä menen saunaan! No kyllä mä saunaan menen! Kyllä. Täällä ajellaan vittu kaikki aivan saatana sekaisin. Kuskista myöden. Vittu ei tässä niinku mitään järkeä perkele. Tässähän on kohta se APC, tää on se huoltoasema, joka on auki niin ja siinä on ruokaa. Niin me nyt sinne voidaan mennä, kun on kauheessa niitissä, ne suuttaa pois. Missä sä oot? Tää oli tällaista, kohta mennään taas lauteille. Mutta sitä ennen kyrvässä.